tuntuu, että se olisi jykevämmin, kun tässä on tämmöiset muoviset suojakalvot. Nyt se tuntuu, että puhelin on jykevämmin tässä paikallaan. Nyt se voisi olla vähän jykevämmin tää puhelin tässä kiinni. Noniin, nyt se tuntuu jykevämmältä, kun tässä on edes jotkut suojakalvot ympärilläni. Nyt se ei lähtiskään niin, että raketin lailla lähtisi tästä kuin luikaus, kun se oikein sujahtaa tästä pois ja on tuolla maassa, kun meillä on se mikä on maailman suurin magneetti? Mikä on maailman suurin magneetti? Tietenkin maan vetovoima. Se on kaikista suurin magneetti. Jos sitä ei olisi, niin kaikki leijuisi ilmassa. Kaikki leijuisi ilmassa, jos ei olisi sitä. Talot, tavarat, kaikki. Ihan kaikki leijuisi ilmassa. Ihan kaikki. Jos ei olisi sitä kaikista suurinta magneettia, mitä ikinä on. Koko maailmassa. Maan vetovoima on niin iso magneetti, että se pitää kaikki hyvin tasaisesti maan pinnalla, että ne ei leiju ilmassa, niin se on se kaikista suurin. Mitään niin suurta magneettia ei pysty kukaan rakentamaan, mikä pitää kaikki tavarat paikallaan, eikä ne leiju ilmassa. Näin se menee. Niin. Onneksi tää ei. Jos se tästä lähtisi, niin se paukkaa. Sen takia se pamahtaisi lattialle siihen malliin ja mitään et pysty tekemään. Mutta ei siitä sen enempää. Tulipahan tää nyt luikannut tuon videon nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, ettei video lähde lapasesta. Näihin kuviin ja tunnelmiin, ettei video lähde lapasesta. Hyvää lauantaita kaikille.